Minä olen siis Camilla Gustafsson ja Juana Norkko tässä vierelläni. Ja me työskennellään Tvärminen eläintieteellisellä asemalla tutkijoina. Ja tämä Tvärminen eläintieteellinen asema on osa Helsingin yliopistoa ja se on Hangossa. Eli noin 120 kilometriä länteen täältä. Ja tänään puhutaan siitä, miten meri muuttuu, eli miltä tulevaisuuden Itämeri maistuu. Ja annetaan pari esimerkkiä siitä, miten ilmastonmuutos vaikuttaa Itämereen. Ja me puhutaan tässä suomeksi, mutta saa myös esittää kysymyksiä sekä ruotsiksi että englanniksi, jos siltä tuntuu. Okei, lyhyesti pari tällaista taustafaktaa Itämerestä. Eli Itämerellä on erittäin suuri valuma-alue, jolla asuu yli 90 miljoonaa ihmistä. Joten voitte kuvitella, että ihmisen vaikutus on aika iso Itämereen. Ja se on myös maailman suurimpia murtovesialtaita, jossa vesi vaihtuu aika hitaasti. Se johtuu siitä, että vesi vaihtuu tuonne Atlanttiin päin pelkästään tästä Tanskan salmien läpi, jotka on aika kapeita ja matalia. Ja meillä on myös voimakkaat fysikaaliset, kemialliset ja biologiset gradientit, muun muassa suolaisuudessa, joka muuttuu etelä-pohjoissuuntaan, lämpötilassa, happipitoisuudessa ja myös lajistossa. Ja tässä vähän enemmän sitä suolagradientista, siis se kulkee etelä-pohjoissuunnassa ja se rajoittaa lajien levinneisyyttä sekä näitä merellisiä lajeja että myös makeaveden lajeja. Ja jos katsotaan tätä kuvaa, niin tässä meillä on Ruotsin länsirannikolla meillä on 30 promillen suolaisuus, joka vastaa valtameren suolaisuutta. Ja siellä lajeja on noin 1500, mutta heti kun kuljetaan tästä Tanskan salmien läpi tänne Itämeren eteläosiin, niin pintaveden suolaisuus laskee siihen 7 ja 8 promilleen. Ja samaten myös lajimäärät tai lajinumerot laskevat aika dramaattisesti siihen 150 suunnilleen. Ja esimerkiksi taskurapu ja meritähti, niin nämä alueet on niiden levinneisyyden äärirajoilla, että sen makeammaksi, tai ne ei voi levittäytyä sitten ylemmäs, koska se on liian makeeta se vesi. Sitten kuljetaan vähän ylöspäin, tullaan tänne Suomen rannikolle, niin nähdään, että tässä Saaristomerellä ja Suomenlahden suulla, niin suolaisuus on siinä 6 promille vaiheilla. Ja sitten se tietysti laskee, kun siirrytään idemmäs ja pohjoisemmaksi. Ja nämä kaikki nämä lajit, jotka tässä näytetään, tässä meillä on kampela esimerkiksi, joka vielä viihtyy 5 promillen suolavedessä. Ja sinisimpukkakin pärjää vielä 4 promillen suolaisuudessa. Rakkolevä, Itämeren simpukka ja turska jopa 3 promillen suolaisuudessa. Ja kaikki nämä lajit siis elää levinneisyytensä äärirajoilla, joten ne ei sitten selviä vielä makeammassa vedessä. Niin, kuten sitä edellisestä kuvasta huomaa, niin suolaisuus on erittäin tärkeä tekijä Itämeren lajiston kannalta. Et se määrää sen, että mitä lajeja meillä periaatteessa voi olla täällä ylipäänsä. Ja se, tämä suolagradientti toimii, se on hieman monimutkainen juttu, mutta tästä kuvasta sitä voi seurata vähän paremmin. Ja siitä, josta on ollut aika paljon puhetta nyt tänä vuonna, on se, että viime vuoden loppupuolella tuli Itämereen todella suuri suolavesipurssi. Se oli 3:nneksi suuri, mitä koskaan on mitattu. Ja se sitten muuttaa vähän näitä meidän olosuhteita, että siitä vähän enemmän sitten tässä myöhemmin. Mutta katsotaan ensin tämä ylempi kuva. Tämä on niin kuin normaali tilanne ja tämä on läpileikkaus, jossa on tässä vasemmalla on Tanskan salmet ja sitten tullaan Suomenlahdelle. Ja koko ajan tulee valuma-alueelta makeaa vettä, joka koko ajan virtaa ulospäin, mutta samalla aikaa tulee sitten myös valtamereltä suolaisempaa, painavampaa vettä koko ajan Itämereen. Ja se menee tänne vähän pohjalle ja syntyy tällainen suolaisuuden harppauskerros, halokliini.
joka tarkoittaa sitä, että tämä pintavesi ja pohjavesi ei oikeastaan pääse sekoittumaan kunnolla toistensa kanssa. Ja tämä on myös tarkoittanut sitä, että tällä pohjalla meillä on nykyään aika vakava happikato, koska rehevöitymisen myötä me ollaan tungettu niin paljon ravinteita Itämereen, ja tästä on syntynyt leväkukintoja, jotka pikkuhiljaa vajoaa pohjaan, ja siellä kun ne hajottuu, niin happi loppuu. Eli tässä tilanteessa ollaan nyt. Mutta mitä nyt sitten suolapulssi toi mukanaan, on uutta vettä Atlantilta. Ja tämä suolapulssi on siinä mielessä ääriilmiö, että siihen tarvitaan oikeastaan kaksi ääriilmiötä, joiden on tapahduttava oikeassa järjestyksessä. Tarvitaan ensin tosi matala veden korkeus niin kuin koko Itämeren alueella, niin sanotusti, että Itämerestä on valunut paljon vettä pois. Se tarkoittaa sitten, että tänne mahtuu enemmän vettä takaisin. Eli tämän matalan veden jälkeen pitää tulla todella voimakas myrsky lännestä, joka sitten tuo tätä valtameren vettä tänne. Ja tämä tapahtui tämän viime vuoden loppupuolella. Ja se sitten tarkoittaa, että täältä tuli valtavasti uutta suolaisempaa vettä. Ja se hieno juttu tässä on, että tämä suolaisempi vesi se sisältää uutta tai hyvää happea, joka tuo sitten Itämereen sitä paljon tarvittua happea, joka periaatteessa pystyy hapettamaan osittain ainakin näitä syvänteitä. Ja nyt tutkijat tietenkin seuraavat tätä innolla, että miten tämä suolapulssi etenee, mitä se tulee tarkoittamaan Itämeren kannalta, mitä se tulee tarkoittamaan meille täällä Suomenlahden rannikolla ja näin poispäin. Ja viimeisin tieto nyt on, että, tai otetaan tämä osuus ensin, että nyt kun suolapulssi tulee tänne syvänteeseen, niin se työntää edessään tätä hapetonta ja todella ravinteikasta vettä. Ja se tulee meille tänne Suomenlahden alueelle. Eli vaikka tämä suolapulssi onkin hyvä juttu noin Itämeren kannalta noin yleensä, niin täällä Suomenlahden rannikoilla ne se tulee ehkä näkymään ensi vuoden aikana voimakkaina leväkukintoina. Tämä on niinku sellainen vähän kaksipiippunen juttu. Nyt Arandan, Arandan talviseurantamatkalta, tämä on helmikuun alussa. Meillä on taas sama tämä läpileikkaus Itämerestä, täällä on Tanskan salmet ja sitten mennään Perämerelle asti. Ja tässä näkyy suolaisuus viime vuoden talviseurantamatkalla. Tämä on suolaisempaa vettä. Ja sitten se, mikä näkyy sitten tämän vuoden talviseurantamatkalta, että täällä on paljon suolaisempaa vettä. Ja tämä vesi on nyt, tämä oli helmikuussa, nyt kaksi viikkoa sitten Aranda oli taas matkalla, seurantamatkalla, ja nyt tämä suolavesi on jo ehtinyt tänne Gotlannin syvänteille asti. Mutta sitä ei vielä tiedetä, että kuinka paljon tämä suolavesipulssi pystyy ihan oikeasti hapettamaan näitä syviä pohjia, koska meillä ei ole vaan niin kuin happi nollassa siellä. Siellä on, ollaan niin kuin mennyt miinuksen puolelle, siellä on rikkivetyä, eli sinne tarvitaan paljon enemmän happea ennen kuin edes päästään nollaan ja sitten nollasta plussan puolelle. Et se jää vielä odotettavaksi, että mitä tämä tuo mukanaan. Sitten tietenkin kysytään, että tuleeko nyt suolavesipulssin myötä kaikille yhtä paljon turskaa, kun esimerkiksi 80-luvulla oli paljon turskaa. Ja onhan se mahdollista, että nyt kun on vähän suolaisempaa vettä, niin se on myönteistä turskan kannalta, mutta toisaalta tämä happi tai hapeton alue on vielä niin iso, että ei se tule heti tuottamaan paljon turskaa, mutta sekin jää vielä nähtäväksi. Mutta tämä on sellainen ilmiö, joka on tapahtunut tämän vuoden aikana, mutta sillä periaatteessa ei ole mitään tekemistä ilmastonmuutoksen kanssa. On jopa ennustettu, että näiden suolapulssien määrä tulee vähenemään, kun ilmasto muuttuu. Mutta tämä on tällainen ääriilmiö, joka on tapahtunut juuri nyt. Mutta sellaisessa Itämeressä eletään tällä hetkellä. Ja nyt tähän väliin, ennen kuin siirrytään siihen, että miten ilmasto muuttaa Itämertä, niin päästään maistamaan vähän näitä merivesipulloja. Siinä meillä on suolagradientti, joka menee makeasta vedestä. Se on se nolla. Sitten meillä on 3 promillen
suolavesi, tässä, joka on ehkä noin Kotkan lähistöllä. Sitten on se kutonen, joka on Hangon vettä. Sitten meillä on 12, joka on sellainen suolaisuus, joka ennen suolapulssia löytyy siellä Bornholmin altaan syvänteistä. Mutta sitten suolapulssin jälkeen, niin siellä onkin yhtäkkiä 24. Että siellä tapahtuu aika valtava, jos olettaa, että olet itse pieni simpukka ja yhtäkkiä sun ympäristö muuttuu noinkin paljon, niin aikamoinen shokki se varmaan niille oli. Ja sitten se on se viimeinen, on se 36, ja se on valtameri, niin kuin suolaisuus. Eli jos surffaatte Portugalissa niin, ja saatte vettä suuhun, niin se maistuu noin tollaiselle. Eli täältä saa tulla hakemaan, tai voin lähettää myös tätä tarjotinta tästä. Haluatko tai maistaa? Voit maistaa. Mutta sitten, kun siirrytään siihen, että mitä sä saat vaan antaa niitä eteenpäin. Mitä, onko täällä ketään? Halukkaita, rohkeita. Joo, minkälaista? Niin, mä... Miedommasta. Okei. Joo, tää on joku viinimaistiaiset. Joo, tai kolmesta ehkä ylöspäin tarjollaan tässä. Mutta tosiaankin sitten ilmastonmuutoksen myötä niin ennustetaan Itämerelle sitä, että meren lämpötila tulee nousemaan ja suolaisuus tulee tosiaankin laskemaan, vaikka meillä nyt on tämä suolapulssi päällä, joka on tuonut valtavasti oikeastaan suolaa Itämereen, niin pitkällä tähtäimellä sillä ei ole oikeastaan mitään merkitystä sille, että miten Itämeri muuttuu. Eli suolaisuus tulee laskemaan. Sitten voidaan olettaa myös, että rehevöityminen pahenee, koska valuma-alueelta tulee oletettavasti lisää ravinteita, joista kuullaan tästä sitten seuraavissa esitelmissä vähän enemmän. Tämä tulee ehkä vaikuttamaan siten, että nämä meidän hapettomat pohjat laajenee, eli huono juttu. Sitten on vielä toinen tällainen merien happamoituminen, joka johtuu siitä, että kun ilmakehään menee enemmän hiilidioksidia, kun poltetaan näitä fossiilisia polttoaineita, niin osa tästä hiilidioksidista liukenee myös mereen. Ja siellä meressä se johtaa siihen, että pH laskee, eli meri muuttuu happamammaksi. Ja tämä on huono juttu monelle eläimelle ja myös koko Itämeren eläimistölle. Sitten vielä toinen seikka, jota ennustetaan, että tulee tapahtumaan, että meri jää vähenee. Tämä talvihan on ollut aika extreme siinä suhteessa, että meillähän ei ollut juuri jäätä ollenkaan. Noin 100 vuoden tähtäimellä ei uskota, että menisi niin, että meillä ei tule ollenkaan olemaan merijäätä, mutta sitä tulee olemaan vähemmän, ja se myös vaikuttaa koko ekosysteemiin. Ja sitten kun lämpötila vaihtuu, suolaisuus vaihtuu, ja olosuhteet noin yleensä vaihtuu tai muuttuu, niin on mahdollista, että tänne asettuu uusia lajeja, ja sitten toiset ehkä häviävät. Että aika paljon erilaista... tulee muutoksia monella eri tavalla. Ja tässä on esimerkkinä siitä, mitä ennusteet sanoo siitä, että paljonko lämpötila ja suolaisuus tulee muuttumaan. Näissä meillä on tässä vasemmalla on lämpötilaennuste, ja tässä on sekä koko vuoden niin kuin average, miten se tulisi muuttumaan niin kuin vuosisadan loppupuolelle asti. Ja tästä näkee, että koko Itämeren alueella lämpötila tulee nousemaan noin 2 astetta, mikä on tietenkin aika paljon. Mutta mitä on ehkä vielä mielenkiintoisempaa, on katsoa, että tässä on kesän aikana tuolla Perämerellä tulee lämpötila jopa 4 astetta nousemaan. Eli suuri ero. Ja suolaisuus tulee sen sijaan laskemaan. Sitten Kami saa jatkaa tästä. Joo, eli niin kuin Juanna tuossa mainitsi, niin ennusteethan kertoo, että makean veden virtaama Itämereen kasvaa. Ja tämä on aika monimutkainen prosessi sillä, että sekä se makean veden virtaus ja myös meren pintalämpötilan nousu niin vaikuttaa erinäisiin prosesseihin, jotka sitten kaikki johtaa rehevöitymisen lisääntymiseen.
esimerkiksi tämä, että makeaa vettä valuu enemmän mereen, mistä varmaan kuullaan enemmän tässä sitten myöhemmin, niin myös lisää niitä ravinteita, koska valumaveden mukana tulee lisää ravinteita mereen. Ja se tarkoittaa muun muassa sitä, että vesi samenee vielä enemmän. Ja meillä on rannoilla esimerkiksi sitten enemmän rihmalevää ja ulapoilla taas enemmän sinileväkukintoja. Mutta kuten näette tästä, niin se on aika monimutkainen tämä, että se ei ole vaan pelkästään se, että makea vesi lisäisi esimerkiksi ravinteita, vaan sitten on muita tällaisia pohjan kautta meneviä prosesseja. Eli tässä näkyy nyt selvästi, mitä tapahtuu, kun kuormitus lisääntyy. Vasemmalla tässä meillä on meriajokasniitty, joka on vedenalainen kasvi, joka muodostaa laajamittaisia kasviniittyjä, ihan niin kuin heinät maalla, niin nämä on sitten vedenalaisia heinäniittyjä. Ja oikealla meillä on rakkolevä. Ja molemmat, siis sekä tämä meriajokas että rakkolevä, niin ne yhteyttää, eli ne tarvitsee auringonvaloa, että ne pystyy kasvamaan. Ja kuormituksen lisääntyessä rihmalevät, tällaisia pieniä leviä, ne levät lisääntyy, koska ne pystyy hyödyntämään ravinteita nopeammin vedestä kuin esimerkiksi tämä meriajokas ja rakkolevä. Ja ne pystyy myös siksi kasvamaan nopeammin, joten ne hyödyntää näitä ravinteita nopeammin. Ja sitten kun tämä kuormitus lisääntyy, niin lopulta ne peittoaa kokonaan näitä vesikasveja ja rakkolevää tukehduttaen nämä sitten sinne alleen ja ne sitten lopulta kuolee. Ja ulapaalla tämä näkyy just tällä, että sinileväkukinnat lisääntyy ja laajemmissa määrin. Sitten otetaan tässä vain muutama lyhyt esimerkki siitä, mitä Tvärminnässä tutkitaan. Tutkijan kannaltahan tietenkin on erityisen tärkeää, että miten saadaan se, mitä me pikkupurkissa tai kenttäkokeissa tutkitaan, miten se saadaan se merkitsemään jotain yhteiskunnalle. Ja Tvärminnessähän on tutkittu näitä juttuja yli 100 vuoden ajan oikeastaan. Ja tässä on muutama kuva niistä. Joo, nopeasti vaan avainlajeista, jotka on tärkeitä ekosysteemin toiminnan kannalta. Ja nämä kaikki kolme, jotka tässä on, siis meriajokas vasemmalla, sinisimpukka keskellä ja rakkoleva oikealla, niin ovat kaikki siis merellisiä lajeja, joten ne ei selviä hirveän makeista vesistä. Eli silloin herää kysymys, että mitä tapahtuu näille avainlajeille, kun suolaisuus laskee. Sieltä sitä. Eli tässä nopeasti pari esimerkkiä tutkimustyöstä Tvärminnessä, missä tutkitaan suolaisuuden ja lämpötilan vaikutuksista eri ekosysteemeihin ja lajeihin. Vasemmalla meillä on kevätkukinnon, tai tehdään tutkimustyötä kevätkukinnasta, ja se tiedetään, että kevätkukinto tulee aikaistumaan tulevaisuudessa, ja myös nämä lajit, jotka on nyt mukana siinä kevätkukinnassa, niin tämä lajikokoonpano luultavasti muuttuu. Oikealla tutkitaan suolaisuuden laskun ja lämpötilan nousun vaikutuksia rakkolevään, ja sitten tässä alhaalla vasemmalla on bioturbaatiokoe, eli siinä katsotaan, miten pohja-eläinten toiminta vaikuttaa pohjaan, ja kun ne möyhii siellä pohjassa ja hapettaa pohjaa. Ja se tiedetään, että lämpötilan noustessa niin myös bioturbaatio luultavasti nopeutuu. Ja tämä sitten vaikuttaa siihen, että miten ravinteet kiertää pohjalla, miten hapettomuus lisääntyy tai näin poispäin. Ja toinen asia, jota nyt on lähdetty tutkimaan, että paljonko metaania meidän pohjasedimenteissä on, koska siitä ei ole paljon tietoa vielä Itämeren alueelta, ja koska tämä on vielä pahempi kasvihuonekaasu. Et niitä tutkitaan paljon. Ja tämä mato tässä on juuri näitä tulokaslajeja, jotka ehkä leviää enemmän ilmastonmuutoksen myötä. Että näitä kaikkia tutkitaan siellä. Ja tässä on myös esimerkki siitä merien happamoitumisesta. Tämä on kuva kokeesta, jossa on vasemmalla on Itämerisimpukan poikasia normaalissa vedessä ja sitten happamammassa vedessä, jossa ne ei kerta kaikkiaan selviä. Eli se on aika sellainen paha juttu. Ja samaa voidaan tutkia, että miten happamoituminen vaikuttaa sinileväkukintoihin. Teoria on, että sinilevät
lisääntyy siitä, kun meri happamoituu. Ja sitten mitä tapahtuu, jos jää häviää? Siinä on paljon erilaisia kysymyksiä, ja se ei ole pelkästään sitä, että ei pääse pilkille enää talvella, mutta se on aika monimutkainen juttu, johon varmaan ei tässä nyt aika sen enempää riitä. Mutta palataan sitten vaan siihen, että miltä tulevaisuuden Itämeri maistuu. No se ei luultavasti tule maistumaan savukampelalle. Ehkä savusärjellä. Savusärki on hyvä. Mutta kiitos tästä. Kiitos. Joo, iltapäivää myöskin minun puolesta. Ja myös on kiva todeta, että näin paljon ihmisiä on paikalla. Oletin, ettei täällä ole ketään, mutta tämä on mukava yllätys. Kuuluuko mun ääni? Selvä. Joo, mä oon kaiken varalla tässä alhaalla, että putoon matalemmalle sitten, että jos tulee vaikeita kysymyksiä. Tässä puhuttiin jäästä ja en malta olla sanomatta, kun tulin juuri Ilmatieteen laitokselta tänne ja kuulin siellä, että tänään annettiin viimeinen jäätiedoitus radiosta 12.50, eikö se siihen aikaan tule. Ja tämä on ennätysaikainen lopetus. Koskaan aikaisemmin ei jäätiedotusten historiassa ole annettu viimeistä jäätiedotusta Suomen merialueelle tai järvialueelle 7. päivä toukokuuta, että aikaisempi ennätys on 14. päivä toukokuuta. Ja ehkä joku muistaa, että tämä oli ensimmäinen talvi, jolloin Perämeri ei jäätynyt kokonaan. Että tässä suhteessa niin kyllä vaikka tämä ilmastonmuutos etenee niin kuin vaihdellen, vuodet eivät ole samanlaisia, niin aika vahva indikaatio on kyllä, että ikävään suuntaan ollaan menossa, niin kuin tässä aikaisemmin kuultiin. Eli minun teema on suurin piirtein, että mitä metsistä ja pelloilta valuu vesistöihin ja Itämereen. Me ei olla ollenkaan koordinoitu näitä esityksiä keskenämme, mikä tietysti on huono asia, mutta tässä tulee pientä toistoa tässä alussa, mutta sallin, että sen ajattelin kuitenkin ottaa tähän ihan alkuun vähän niin kuin esimerkkejä siitä, että minkä takia tämä vesi on meille tärkeä. Se luultavasti salin yleisölle, meille kaikille on aika itsestäänselvä asia, että ilman vettä ei ole elämää. Se on se peruslähtökohta. Mutta aika monta lasta kuolee päivittäin maailmassa huonolaatuisen veden takia, että tämä Suomessa, kun eletään täällä näin, niin myöskin tämän vesiasian osalta, niin olemmehan me melkoinen onnella. Meillä vettä riittää, vaikka järvet ovat matalia ja Itämerikin on pieni. Siitä huolimatta me ollaan niin kuin Euroopankin mittakaavassa niin ehdoton onnella. Ja maailman mittakaavassa me ollaan niin kuin vielä suurempi onnella, koska meillä vesistöt on noin kokonaisuutena kuitenkin hyvässä kunnossa, vaikka meillä ongelmia niissä piisaa tietysti. WHO:n mukaan yli miljardi ihmistä maailmassa juo päivittäin huonolaatuista vettä. Ajatelkaa sitä määrää. Ja seuraava luku, yli 2,5 miljardia ihmistä elää olosuhteessa, jossa puuttuu asianmukaiset saniteettiolosuhteet. Ne on valtavia asioita globaalisti ajateltuna, ja näillä kaikilla on myöskin vaikutusta sitten siihen ympäristöön, jossa ihmiset elää. Tässä muutama vuosi sitten oli tämmöisen maailman vesipäivän yhteydessä suomalainen asiantuntija, joka on viettänyt vuosikymmeniä kehitysmaissa erilaisissa hankkeissa, mainitsi, että esimerkiksi Kenian pääkaupungissa Nairobissa yleisin saniteettitila on muovipussi. Voitte kuvitella, mitä, en mene yksityiskohtiin, mitä sille tapahtuu, mutta voitte kuvitella, että mikä sen muovipussin kohtalo on. Se on niin kuin tämän päivän realiteetti tässä maailmassa.
Ja kun tähän vielä lisätään se, että makeaveden osuus kaikista vesivarannoista maapallolla on vain 2,5%, kyllä meidän niin kuin näihin vesiasioihin täytyy suhtautua myöskin Suomessa hyvin vakavasti. No, tässä me kuultiin Itämerestä, ja minäkin ajattelin, että tähän Itämeriteemaan tämä täytyy tavalla tai toisella liittää, tämä, mitä tulen tuossa muutamilla kalvoilla teille esittämään ja puhumaan, niin tässä jo kuultiin, että Itämeri on kohtuullisen laaja alue ja täällä elää paljon ihmisiä. Kovin kaukaa ei enää se 100 miljoonaa puutu, 90 miljoonaa oli tytöilläkin ja niin näyttää tuollakin lukeman noin 90 miljoonaa ihmistä, että näköjään meidän tietolähteet ovat yhdenmukaiset. Ja hämmästyttävän pieni on tämä valuma-alue Itämerellä. Se on vain noin 5 kertaa Suomen pinta-ala. Suomestahan hyvin suuri osa, en muista tarkkaa prosenttilukua, mutta sanoisin, että noin 85-90% meidän maamme pinta-alasta kuuluu tähän Itämeren valuma-alueeseen. Pieni osa menee Jäämereen suoraan ja osa menee Vienanmereen, mutta ne on pieniä osia. Ja tietysti tämä Itämeren valuma-alue, kun ajatellaan niin kuin tätä kuormitusta Itämereen, niin sehän on se keskeinen osa. Me voidaan tehdä hyvin vähän asioita Itämeren pelastamiseksi ja Itämeressä. Et se, mitä me voidaan tehdä, niin me voidaan tehdä valuma-alueella. Tämä on asia, joka hirveän usein on tuntunut unohtuvan, mutta se on fakta. Ja sen takia on niin kuin kaikki toimenpiteet, mitkä voidaan tehdä kohtuudella, niin on tehtävä siellä valuma-alueella, että me turvataan Itämeri ja samalla me turvataan myöskin nämä sisävesien vedenlaatu ja ekologinen tila. Tämähän on hyvin monimuotoinen tämä valuma-alue, myöskin ajatellen, minne ihmiset on keskittynyt. Se ei ole suinkaan, me ei olla tasaisesti jakaannuttu sinne Itämeren valuma-alueelle, vaan meillä on alueet, jotka on hyvin tiheesti asuttuja, hyvin teollistuneita, ja sitten meillä on kohtuullisen laajoja alueita valuma-alueella, jotka on hyvin alhaisen ihmistiheyden asuttamia ja jossa teollisuutta ei ole kuin nimeksi. Eli itse asiassa meillä on niin kuin hirveän helppo määritellä ne alueet, jossa meidän pitäisi tehdä nämä toimenpiteet. Se on meistä kiinni eikä kenestäkään muusta. Ihmisen vaikutus tällä on tietysti erittäin pitkä. Välittömästi jääkauden jälkeen ne ihmiset muutti tänne alueelle. Suomessakin ihmisten asutushistoria ulottuu noin 10 000 vuotta taaksepäin. Ja heti kun ihmiset tulivat tänne alueelle ja alue vapautui jäästä ja vedestä, niin ruvettiin muokkaamaan maata ja maanviljelyksen historiakin on hyvin pitkä. Ja ehkä on syytä mainita tämä, että paitsi että Itämeri on niin kuin suurimpia murtovesialtaita maapallolla, niin se on myöskin maailman merialueesta yksi kaikkein saastuneimpia. Tässä tämä valuma-alue on, ja niin kuin näette, niin se ei todellakaan ole kamalan iso. Tässä jo viitattiin siihen, että rehevöityminen on niin kuin keskeinen ongelma Itämeren kannalta, ja puhuttiin myöskin tästä happikadosta syvännealueella. Tässä on kolme kuvaa. Ensimmäinen 1906 tilanne happikatoalueiden suhteen ja 2012 toi oikeanpuolemainen kuva ja huomaatte, kuinka tuo hapettoman alueen pinta-ala on kasvanut tuona aikana ja samaan aikaan sitten Itämeren veden fosforipitoisuus on kasvanut. Fosforin osalta jopa 25% ja typen osalta noin 10%. No mistä nämä ravinteet sitten tulee? Ja mitä me voidaan tehdä tälle asialle? Jos ajatellaan niin kuin Itämertä kokonaisuutena, niin tänä päivänä maatalouden osuus typen kuormituksesta on aivan ratkaiseva, niin kuin näkyy tuolla
tuolla tuota noin, miten tämä toimii? Tuosta varmaankin. Täällä tämä keltainen alue, se on yli puolet tai noin puolet kokonaiskuormituksesta ja fosforin osalta tuommoinen yksi kolmasosa kaikesta kuormituksesta, mitä Itämereen kohdentuu. Eli varsinkin nyt, kun on toi Pietarin jätevesiongelma kohtuullisen pitkälti ratkaistu, niin tämä tulee entisestään nämä luvut vielä niin kuin korostumaan maatalouden osalta. Ja sehän on ihan sama Suomessa, että kun me ollaan 70-luvun alusta lähtien rakennettu tähän maahan puhdistamoja, niin meillä on tänä päivänä Suomessakin, ajatellen sisävesiä ja Itämertä, niin meillä on yhdyskuntajätevedet hyvin puhdistettuja. En sano, etteikö sieltä tule kuormitusta, mutta se kuormituksen osuus suhteessa maatalouden kuormitukseen on hyvin pieni tänä päivänä. Eli me ollaan hoidettu tavallaan tämmöiset niin sanotut pistekuormittajat pois, niin meille jää se muu kuormitus ja se tulee suurelta osin maataloudesta. No, tämä alempi kuva kertoo, että miten tämä kuormitus jakaantuu eri valtioiden osalle. En mene siihen sen tarkemmin. Te voitte sieltä todeta, mikä Suomen osuus on laskennallisesti. Se on noin pikkasen vajaa 10%. Jos pidetään näppituntumana, niin voidaan sanoa, noin 10% Itämeren kokonaiskuormituksesta tulee Suomen alueelta. Puola on niin kuin näiden esimerkkien valossa niin kuin selkeästi tämä suurin kuormittaja, ajatellen valtakuntia tässä valuma-alueella. Siellä on tietysti myös paljon väkeä. No, jos ajatellaan tätä Suomen kuormitusta, meillä Itämereen Suomen alueelta kohdistuvasta fosforikuormituksesta jopa liki 70% on peräisin maataloudesta. Typen osalta tuo luku on hiukan pienempi, mutta lähennettyään noin 60% tasoa. Eli tässä niin kuin nähdään se, että missä meidän täytyy tehdä niitä toimenpiteitä, jos me halutaan niin kuin vaikuttaa meidän vesistöjen tilaa ja myöskin Itämeren tilaa omalta osaltamme. Näiden muiden sektoreiden rooli on oleellisesti pienempi. Esimerkiksi typen osalta yhdyskuntien typpikuormitus vastaa noin 15% kokonaiskuormituksesta. Sille on aika vaikea tehdä enää mitään radikaalia. Nyt jos mennään sitten sinne valuma-alueelle, ihan sinne pellon metsän rajapintaan ja mietitään, että mistä ne fosforit ja typen yhdisteet on sitten lähtöisin. Tässä on Lammin alueelta, jossa itse työskentelen. Olen työskennellyt vuodesta 1979 lähtien siellä. Niin muutama esimerkki tämmöisistä ominaiskuormituksista, tyypillistä kuormituksista. Jos ajatellaan, mitä metsästä tulee nitraattityyppejä, on hyvin pieni määrä verrattuna siihen, mitä tulee esimerkiksi juurikaspellolta. Se on dramaattinen ero. Ei puhuta kertaluokkaerosta, vaan puhutaan useista kertaluokista olevista eroista. No, tämä ei ole mitään uutta tietoa eikä mitään rakettitiedettä. Tämä on tiedetty pitkään, että näin on. Myöskin se tiedetään, että jos meillä on maataloutta harrastetaan täällä, joka varmaan, mä uskon, että tässäkin salissa kaikki on sitä mieltä, että pitää olla lähiruokaa ja pitää Suomessa viljellä. Itsekin olen sitä mieltä, niin on vain osoittautunut niin, että ei ole kovin helppo löytää tehokkaita keinoja näiden ravinteiden poistumiseen sieltä pellolta, mutta ehkä semmoinen uusi jonkinlainen oivallus tässä sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana on se, että myöskin maanviljelijätahoilla on ruvettu miettimään sitä, että jos ne ravinteet sieltä pellosta karkaa vesistöihin, niin eikö se ole huono myöskin sen viljelijän näkökulmasta. Eli tavallaan niin kuin kaikkien etu on se, että me saataisiin pidettyä ne siellä pellolla ja mielellään, että ne kasvit, joita viljellään siellä, käyttäisi ne ravinteet tehokkaasti. Niin, että
meillä olisi sitten semmoisia ylimääräravinteita, kalliita ylimääräravinteita, hyvin vähän, jotka valuisi vesistöihin ja tekisi kiusaa sitten niin vesistöjen kuin ihmistenkin kannalta. Fosforin osalta tämä tilanne on jokseenkin samanlainen, ei ihan yhtä niin kuin suuret nämä erot, mutta melkoisia. Ja nyt, jos ajatellaan sitä käytännön niin kuin viljelijän näkökulmaa, niin katsokaapa, mitä on tapahtunut Lammin alueella sokerijuurikkaan viljelylle. Eli tässä tullaan sitten siihen asian ytimeen ymmärtääkseni. Politiikan tason ratkaisuistahan on kyse. Ei viljelijät ole ihan itsestään keksinyt vaihtaa sokerijuurikasta vehnää. Kyllä se on maatalouspolitiikan seurausta ja tukipolitiikan seurausta. Eli täällä on ne ratkaisut myöskin näihin mun ymmärtääkseni näihin kuormitusongelmiin ja saastumisongelmiin tältä osin. Jos ajatellaan fosforikuormitusta vielä Suomen alueelta ja miksei laajemminkin Itämeren alueelta, niin nämä Suomen suuret vesistöalueet, jotka on kuvattu tässä kuvassa, aina tämmöinen yksi alue täällä niin kuvaa yhtä vesistöaluetta, tämä esimerkiksi Kemijoen vesistöaluetta. Ja mitä tummempi alue täällä on, sitä suurempi suhteellinen kuormitus kohdintuu tuolta alueelta. Ja voitte hyvin nähdä, että nämä Suomen pinta-ala ei ole suinkaan tasavärinen. Ja tässä on nyt myöskin yksi tärkeä opetus sille, että mihin meidän pitäisi kohdentaa näitä vesiensuojelutoimenpiteitä. Jos ajatellaan Itämertä nimenomaan, niin kyllä meidän täytyy silloin kohdentaa nämä vesiensuojelutoimenpiteet keskitetysti tänne lähelle rannikkoalueita, koska sieltä kohdentuu kaikkein suurin kuormitus tähän Itämeren altaaseen. Täältä keskiseltä Suomelta, jostain Savon perukoilta, toki sieltä tulee kuormitusta, mutta se on äärimmäisen vähäistä siihen, mitä tulee tuolta rannikkoalueelta. Ja yksinkertainen selitys siinä on se, että niille ravinteille ne ehditään mikrobit, levät, eliöstö ehtii käyttää ne ravinteet siellä matkalla ja ne ehtii sedimentoitua ja mikrobit myöskin esimerkiksi typpeä ehtivät jo moneen kertaan muuttaa erilaisten mikrobiologisten prosessien myötä molekyläärisiksi typeksi ja se poistuu ilmakehään. Fosforin osaltahan näin ei tapahdu. Eli meidän pitää oppia katsomaan tarkemmin sitä, että missä niitä toimenpiteitä tarvitaan. Silloin me voidaan niin kuin kustannustehokkaasti lähestyä näitä ilmiöitä. Voi, totta kai. Okei. Kun nyt sanoit tuossa tuon edellisenkin kalvon kohdalla, että paljon tästä on sitten niin kuin politiikkaa tai maatalouspolitiikkaa tai ylipäätänsä politiikkaa. Ja tässä nyt on koko tuo valuoma-alue ja noita tosi tummia löytyy esimerkiksi tuolta Tanskasta. Kyllä. Mikä on nyt sitten se semmoinen Itämeren alueen poliittinen tahtotila, mitä tähän on niin kuin käytännössä tehtävissä, kun sanoit, että meidän pitäisi puuttua, niin eikö se tarkoita sitten koko valuma-aluetta eikä vaan Suomeen? No varmasti se tarkoittaa nyky-Euroopassa sitä, että totta kai suomalaisilla ja suomalaisilla poliitikoilla on vastuu myöskin Eurooppa-tasolla ja Itämeren alueen tasolla, että erilaisia tietysti toimenpiteitä varmasti pyritään tekemään ja tehdäänkin, mutta että on tämmöinen HELCOM-organisaatio, koska se on 60-luvulla, 70-luvulla taitaa olla perustettu ja tietysti on EU:n Itämeri-ohjelmia ja muuta, että kyllä niin kuin tavallaan näiden asioiden kanssa tehdään työtä, mutta sanotaan näin, että meren kannalta niin aika tuskastuttavan hitaasti nämä asiat tuntuu välillä etenevän. Mutta toki töitä tehdään ja resursseja laitetaan sinne varmasti jokaisessa maassa, mutta että kyllä se on se sama ilmiö, että kun tavallaan tarpeeksi kauan vaivataan, niin ne vaivat myöskin jatkuu aika pitkään. Mitähän mä nyt tein? Tässä on ihmisperäisestä fosforikuormituksesta vielä, jos ajatellaan sitä, että pudotetaan tämä
siinä on maatalouskin mukana. Mutta tässä nyt on niin kuin oleellista tässä, että tämä on jaettu tämä fosforikuormitus nyt tähän Suomen rannikko tai Suomen niin kuin alueelle, näille Itämeren eri osa-alueille. Ja nähdään, että miten tämä fosforikuormituksen lähteet on erilaisia eri alueilla. Ja tämä on tietysti sellaista tietoa, joka on hirveän tärkeä, kun ruvetaan miettimään, että mihin me niin kuin satsataan ne meidän voimavarat, jotka nyt vesiensuojelunkin näkökulmasta ei välttämättä ole kasvussa niin kuin tulevaisuutta ajatellen. Ja tälläkin hetkellä tuntuu sille, että pikemminkin ne resurssit heikkenee. Eli alueet on erilaisia ja myöskin niin kuin tavallaan se toimenpiteiden kohdentaminen pitää olla erilaista. En nyt mene tässä sen enempää yksityiskohtiin, mutta tuo vihreä alue, tämä maatalouden rooli on kuitenkin kaikkialla aika keskeinen. Typen osalta niin ihan vastaavanlainen. Mutta se, että meillä on esittää tämän tyyppisiä niin kuin, kuvia, niin kertoo sen, että aika hyvin me tiedetään tänä päivänä, että mistä ne ravinteet on peräisin. Mutta tuntuu näin tutkijan näkökulmasta, että siinä on aikamoinen niin kuin, ikään kuin käppi välillä, että vaikka meillä on paljon tietoa, niin se tieto ei välttämättä niin kuin jalostu toimenpiteiksi ja politiikan tason niin kuin, aktiviteetiksi, mikä on tietysti valitettava. Tämän esimerkin otin tähän näin vain kuvaamaan, että kun ryhdytään toimenpiteisiin, niin kyllä me voidaan vaikuttaa asioihin ja on vaikutettu. Tässä on teollisuuden ja yhdyskuntien orgaanisen kuormituksen määrä niin kuin historiallisesti tarkasteltuna. Tässä vasempi kuva menee vuoteen 1975 saakka. Ja huomaatte, kuinka valtava muutos on tapahtunut parempaan. Tietysti se on helppo asia, kun meillä on ne muutamat putket, jotka pitää kääntää sisäiseen kiertoon tai rakentaa ne puhdistamot sinne. Siihen nähden, että meillä on niin kuin satoja tuhansia hehtaareja viljelymaata, jonka hallinta sitten niin kuin noin viljely teknisestikin on vaikeaa ja ilmastotekijät ja muut tulee niin kuin kuvaan mukaan. No, en sen tarkemmin teille kerro tässä Suomen vesistöjen sisävesien ekologisesta tilasta, mutta tämä kartta puhuu aika paljon puolestaan. Meillä on laajoja alueita, joissa meillä on erinomaiseksi luokiteltu ekologinen tila, mutta myöskin alueita niin tällä rannikolla kuin sisävesialueillakin, erityisesti tällä rannikkoalueella, jossa meillä on tyydyttävä, välttävä, jossakin tapauksessa jopa huono ekologinen tila, mutta erittäin suuri kirjo myöskin eri alueiden välillä, joka kuvastaa sitä maankäyttöä ja totta kai myöskin yhdyskuntia ja teollisuuden niin kuin tämmöistä historiallista kuormitusta. No, tässä otin esimerkin vielä tästä meidän yhdestä keskeisestä tutkimuskohteesta Lammin Pääjärvestä. Tässä puhuttiin Itämeren jäätilanteesta ja itsekin aloitin tällä jääasialla. Niin tässä on meidän havaintoihin perustuva tämmöinen diagrammi siitä, miten jääpäivien lukumäärä on kehittynyt tuolta 65 vuodesta lähtien. Ja vaihteluahan on, mutta aika selvä laskeva trendi, ja jos ajatellaan tätä, mitä siihen tulee 50 vuotta, kun tuohon tulee, niin tuosta kun katsotaan, että kuinka paljon 0,6 päivää vuotta kohti on toi niin kuin tämmöinen lineaarinen muutos tässä, eli jos ajatellaan 50 vuotta, niin sehän tarkoittaa yhtä kuukautta vähempi on keskimäärin jäätä tänä päivänä kuin 60-luvulla. No, ihan muutama sana hankkeista, joita meillä tuolla Lammin suunnalla on yhteistyössä monien eri kumppaneiden kanssa näihin asioihin liittyen, niin tässä muutama vuosi sitten, siinä oli Värminenkin mukana, niin oli tämmöinen EU Life-hanke, jossa tarkasteltiin sitten erilaisia niin kuin maatalouden, lähinnä maa- ja metsätalouden mahdollisuuksia
vähentää tätä kuormitusta, ja tähän liittyen meillä oli muun muassa tämän Lammilla niin toista kymmentä tämmöistä ikään kuin asiakastilaisuutta, jossa meillä oli paikallisia maanviljelijöitä ja metsänomistajia ja erilaisten organisaatioiden edustajia paikalla pohtimassa, että mitä me nyt voitaisiin tehdä nimenomaan juuri tämän ilmastonmuutosskenaarion niin kuin valossa. Ja siellä tietysti nousi erilaisia toimenpiteitä esille. Ehkä semmoinen niin kuin keskeinen johtopäätös oli, että juuri tähän tavallaan vesiensuojelun osalta pitäisi paremmin päästä tähän kustannushyötytarkasteluun ja niin kuin näitä vähiä voimavaroja kohdentaa juuri sinne, jossa niin kuin tavallaan me voidaan saada eniten tulosta aikaan niillä euroilla, jotka me investoidaan tähän toimenpiteeseen. Se on vaikea tuota harjoitus ja käytäntöä vietäessä. Ehkä tästä vielä voisi näyttää tämän sinällään aika ainutlaatuisen aikasarjan, mitä me ollaan kerätty tuolla Lammilla tuolta 90-luvun alkupuolelta lähtien tähän päivään saakka. Tässä tosin vain ajanjaksot 1995-2005. Siitä, miten yhteen järveen tuleva kuormitus niin kuin vaihtelee vuosien välillä ja myöskin ajallisesti siellä vuoden sisällä. Otetaan yksi esimerkki. Tämä sininen, vaalean sininen pylväs kuvastaa huhtikuun aikana järveen tulevaa kuormitusta koko siltä yli 240 metrin valuma-alueelta. Ja tämä perustuu hyvin tarkkoihin mittauksiin, joita mun tietääkseni ei Suomessa ole missään muualla tehty. Nähdään hyvin se, että kuinka erilaisia vuodet voivat olla. Valuma-alueen maankäytössä ei ole mitään dramaattista tapahtunut. Toki siellä on, niin kuin tuossa aikaisemmin viitattiin, niin esimerkiksi sokerijuurikkaan ja viljeviljelyn välillä tapahtunut tiettyjä muutoksia, mutta mitään niin kuin, tämmöistä niin kuin suuren mittakaavan muutosta ei ole tapahtunut noin yleisellä tasolla, mutta valtava vaihtelu niin kuin vuosikuormituksen määrässä ja myöskin sen kuormituksen niin kuin ajallisessa tulossa sinne järveen. Ja tämä on hyvä esimerkki juuri siitä, kuinka se ilmastotekijä vaikuttaa siihen. Ja nyt jos meillä eletään niin kuin tulevaisuuden ilmastossa, joka mahdollisesti on kosteampi kuin nykyinen, niin kuin tässä aikaisemmin viitattiin, niin on kyllä pelättävissä, että nuo kuormitusarvot tulee lisääntymään. Toinen hanke, joka on paraikaa käynnissä, on tämmöinen NSYNC-hanke, joka on EU-rahoitteinen hanke ja tehdään aika monen eri tahon kanssa yhteistyötä. Siellä on myöskin paikallisia puhdistamolaitoksia, vesiviranomaisia ja ympäristöministeriö, kaupunkeja mukana. Liittyy siihen, että voidaanko me tehostaa helpoilla keinoilla vesistöjen itsepuhdistuskykyä. Me uskotaan siihen, että tämä on mahdollista ja erittäin kustannustehokasta toimintaa, jos tähän päästään. Miten tämä temppu tehdään, niin on sen verran sanotaanko monimutkainen asia, että nyt tässä tilaisuudessa siihen ei ole mahdollista mennä, mutta jos olette kiinnostuneita, niin käykääpä tämmöisellä NSYNC-sivulla, siellä on aika paljon lisää tietoa tästä hankkeesta. Siellä tehdään erilaista mallinnustyötä myöskin tämmöistä kustannuslaskentaoptimointia tehdään ja yritetään löytää juuri tämä tehokkuus näihin vesiensuojelutoimenpiteisiin, koska meillä on vähän semmoinen pelko, että tosiaan niin kuin viittasin aikaisemmin, niin nämä resurssit ei tule lisääntymään, pikemminkin päinvastoin tulee käymään. Ja sen takia on entistä tarkempaa löytää ne oikeat tavat ratkaista näitä ilmiöitä ja ongelmia. Joo, mä olen johtopäätöksissä, mä hyppään ton kalvon yli. Eli ikään kuin yhteenvetona niin voidaan sanoa, että tämä maatalouden ravinnekuormitus ja myöskin muu kemiallinen kuormitus, mä en ole puhunut nyt ollenkaan siitä, mutta se on aika vakava ilmiö tänä päivänä, tämä myöskin muu kemiallinen kuormitus, mikä vesistöihin kohdistuu. Siellä on hyvin haitallisia vaikutuksia vesieliöille, esimerkiksi erilaisten hormonin kaltaisten tuotteiden seurauksena kulkeutumisessa vesistöihin. Samaten kasvinsuojeluaineet aiheuttaa ongelmia.
anteeksi, Itämeren osalta, niin kuten totesin aikaisemmin, niin ehdottomasti tänne rannikon läheisiin alueisiin pitäisi kiinnittää keskeinen huomio. Tietysti jos ajatellaan sitten näitä meidän kymmeniä tuhansia vesistöjä täällä sisämaassa, niin totta kai myöskin näille latvavesistöjen valuma-alueille, latva-alueille osille täytyy räätälöidä tehostettua vesiensuojelua. Mutta uskoisin, että avainkysymys niin kuin noin laajassa mittakaavassa on se, että miten me saadaan maanviljelijät mukaan tähän toimintaan. Ja mä uskon itse kyllä siihen, että siinä tarvii olla aika lailla uudenlaisia niin kuin lähtökohtia myöskin viranomaispuolella, että maanviljelijät pitää saada niin kuin aktiivisesti tarttumaan tähän haasteeseen ja siitä täytyy myöskin olla hyötyä heille itselle. Muuten on mahdotonta tätä yhtälöä ratkaista. Kiitos. Alkuun tähän haluan pohjustaa, että mä en varsinaisesti ole Itämeritutkija, mutta tutkin valuma-alueita ja tutkin kaupunkivaluma-alueita. Ja olen tuolla Lahdessa ympäristötieteiden laitoksen yksikössä. Siellä on meillä kaupunkiekologian tutkimusryhmä, jossa sitten olen tutkinut hulevesiä jo vuosikaudet, sanotaan näin, ja myöskin sitten hulevesien kestävää käsittelyä. Ja en suoranaisesti myöskään ole ilmastonmuutostutkija, mutta viittaan sitten tässä myös siihen, ja hulevedet ovat kyllä yksi semmoinen huolenaihe näissä ilmastonmuutosasioissakin. Ja jos nyt ensin lähdetään ihan siitä, että mitä nämä hulevedet oikein ovat, niin ne ovat rakennettujen alueiden pintavaluntavesiä. Eli sitten tuolla luonnontilaisilla alueilla niitä kutsutaan vain pintavalunnaksi, ja hulevedet ovat aina sitten näitä kaupunkialueiden pintavaluntaa. Ja tuskin me huomattaisiin, että tätä pintavaluntaa ollenkaan, jos ei olisi kaupunkiympäristöä, sillä tuollaisilla luonnontilaisilla alueilla niin vaan noin 5-10% sadannasta muodostuu pintavalunnaksi. Ja tuskin ennen vanhaan, kun pihat ei ollut asfaltoituja ja siellä ei ollut putkiviemäreitä ja muita, niin siellä pihoilla ei varmaan ehkä kevätsulantaa lukuun ottamatta, niin sillä tavalla ollutkaan semmoista arkipäivää se hulevesi, ja niistä on nykyään sitten tullut lähes tämmöinen jokapäiväinen ilmiö ja oikein ongelmaksi asti. Ja siihen on syynä tosiaan tämä rakentaminen, eli meillä on paljon tämmöistä vettä läpäisemätöntä pintaa, kattopinta-alaa ja asfalttia, ja sitten se veden kierto on hyvin häiriintynyt siellä kaupungissa, ei enää pysty muodostumaan pohjavettä, ja kun ei ole puustoa, niin se vesi ei haihdu takaisin ilmaan, ja sitten jopa 80% sadannasta voi muodostua pintavalunnaksi. Sitten nämä hulevedet tietenkin toimivat kaupunkien haitta-aineiden kuljettajina, eli tämä kaupunkiekosysteemi on vähän tämmöinen läpipasko-ekosysteemi, eli ne aineet eivät kierräkään sitten siellä kaupungin sisällä, niin kuin äsken tuossa puhuin, että imeytyy takaisin maaperään ja haihtuu ilmaan, vaan se kaupunki tuottaa ne sieltä ja sitten suoraan sanoen putkiviemäröilinä paskoo ne sitten ulos sieltä omasta systeemistään. Ja kaupungissa on ihan hirveä määrä erilaisia haitta-aineita, puhutaan myös nyt niistä ravinteista, mutta todella paljon kaikkia muitakin, mitkä on myös aiheuttaa sitä kuormitusta. Ja sen takia, että kaupunki ei esimerkiksi olisi typen suhteen kuormittava, niin sitä ei saisi laskea pois näistä kuormituspiirakoista, koska siellä on niin paljon lukuisia muita haitallisia aineita. Ja ne riippuvat tosi paljon siitä, että minkälaisesta maankäyttömuodosta on kysymys, että metsässä ja pellossa ehkä enemmän on nämä tietyt aineet, mutta sitten kaupungeissa on asutusalue ja keskusta-alue ja teollisuus ja muita semmoisia tietynlaisia hotspotteja, mistä sitten lähtee erilaisia aineita. Ja siitä näytän esimerkkinä muun muassa EU:n määrittelemiä, näkyy aika pienellä tuolla, mutta luettelen niitä sieltä, niin tämmöisiä priority pollutants, miten tämä nyt kääntäisi suomeksi, eli tämmöisiä niin kuin hulevesien merkittäviä haitta-aineita. Ja tietysti nuo ravinteet ovat typpi ja fosfori yksi sellainen, mutta semmoisia haitta-aineita, mitä löytyy monelta erilaisista maankäyttömuodolta, niin on raskasmetallit, yksi yleisimpiä, mitä itsekin olen tutkinut, ja kiintoaines, mikä on erittäin, niin kuin kaupunki tuottaa sitä todella paljon, ja
ja se on usein jopa sitä tuttu enemmän kuin maatalousalueella, ja se on myös, vaikka sitä ei välttämättä tiedetä, onko se epäorgaanista, orgaanista, mistä se koostuu, niin se nimenomaan viitaten näihin eliöiden elinolosuhteisiin ja muihin samentaa vettä ja muuta tuhoa elinolosuhteita ja kaikenlaista. Sitten on erilaisia pah-yhdisteitä, öljyjä, hiilivetyjä, herbisidejä, torjunta-aineita, kaikenlaista. Lista on pitkä. Tässä nyt otin sitten esimerkiksi, miten kaupungistuminen vaikuttaa sen kuormituksen kasvuun. Ja tässä on nyt lista erilaisia semmoisia yleisimpiä haitta-aineita, mitä itsekin olen tutkinut, eli tuo TSS on kiintoaines. Sitten on totaalityppi ja totaalifosfori ja kokonaisorgaaninen hiili ja lista erilaisia metalleja. Ja tässä on nyt kolme tämmöistä kaupungistumisen astetta, eli tuo vihreä on pientaloalue, sitten on tämmöinen tiivis keskusta-alue, 60% läpäisemätöntä, ja sitten hyvin tiivis keskusta-alue, 90% läpäisemätöntä pintaa. Ja keskimäärin se kaupungistuminen kasvattaa noiden, mitä tiiviimpi kaupungistuminen, niin se haitta-aine kuormitus siinä kasvaa. Mutta sitten on esimerkiksi, hetkinen, noin. Eli sitten on muutamia tämmöisiä, tämä tyyppi on yksi tämmöinen hyvä esimerkki, eli se ei välttämättä kuvaa taas sitä, että miten se kaupungistuminen kasvattaa kuormitusta, eli pelkästään jos kaupungissa sitä tyyppiä seurataan, niin se antaisi ehkä semmoisen kuvan, että no, onko tämä nyt sitten ongelma. Tietysti nämä kuormitusarvot silti ovat korkeita, ja se on ongelma, ja esimerkiksi nuo asutusalueet voivat helposti tuottaa paljon enemmän tyyppiä kuin keskusta-alueet, koska asutusalueella käytetään samalla tavalla nurmikkoihin kaikenlaisia aineita, että saadaan sitten kasvamaan niin kuin maatalousalueillakin. Sitten, jos nyt sitten vertaan näitä, koska nämä olivat siis äsken, paljonko nämä alueet kuormittavat vuodessa per neliökilometri, niin vertaan näitä nyt sitten maatalous- ja metsäalueisiin, että tiedetään, että mitä nämä luvut sitten keskenään tarkoittaa, niin ehdottomasti tietenkin kaupunki kuormittaa ravinteiden ja kiintoaineen osalta niin enemmän kuin tuo metsä. Typen osalta voi kuormittaa saman verran tai yhtä paljon kuin tuo maatalous, mutta sitten riippuu myös maankäyttömuodosta, eli asutus on tuon typen osalta paljon suurempi ongelma kuin keskusta. Ja sitten fosforin osalta kanssa, niin nämä keskustat ja maatalous ovat aika samalla tavalla kuormittavia. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuin, niin tuo kiintoaines on sitten kaupungeissa yksi semmoinen suuri ongelma. Ja tässä on vielä tietysti semmoinen seikka, että maatalousalueita on tutkittu todella paljon enemmän kuin kaupunkialueita, ja siksi tämä vaihteluväli näissä maatalousalueissa on niin hyvin suuri, että tässäkin oikeastaan keskustassa on mukana vain itse tutkimani kaksi lahtelaista keskusta-aluetta, ja maatalousalueita on sitten iso lista. Mutta niin kuin sanoin, niin en pysty edes vertailua tekemään maatalousalueisiin tai muihin näiden muiden aineiden suhteen, mikä on tavallaan sääli, että tässä on nyt nämä ravinteet ja kiintoaines vain, mutta se kaikki muu, mitä sieltä tulee, niin se jää tässä nyt sitten vertailematta, koska en ole edes niin kuin maatalous- ja metsäalueelle löytänyt semmoisia vertailukohteita. No, mikä näiden hulevesien rooli on Suomessa, niin kaupunkihan on meillä se yleisin elinympäristö, missä me eletään ja missä me tuotetaan sitä saastetta ja mitä nyt tuotetaankin. Ja Suomessa noin 85% väestöstä asuu kaupungeissa, ja tämä luku vaan sitten kasvaa koko ajan. Ja myös maailman väestöstä yli puolet asuu kaupungeissa, ja tämäkin jatkaa kasvuaan koko ajan. Suomen pinta-alasta tällä hetkellä vain noin 5% on sitä kaupunkipinta-alaa, mutta jos ajatellaan Itämeren kannalta, mitä tuossa Laurikin jo aikaisemmin puhui, että mihin sitä käsittelyä kannattaa kohdistaa, niin kyllähän paljon asutusta on rannikkoalueella. Ja sitten myöskin sisävesien suhteen, niin monet kaupungit sijaitsevat ihan käytännön syistä. Ne on aikoinaan rakennettu jokien ja järvien läheisyyteen. Ja silloin joku niin sanottu kaupunkijärvikin voi olla, se kaupunkialue voi olla sen valuma-alueella hyvin merkittävä kuormittaja. No,
sitten tässä vähän koitan ennustaa, miten tämä ilmastonmuutos tulee vaikuttamaan hulevesiin ja sitä kautta sitten kuormitukseen ja muuhun. Ja tässä olen ottanut muutamia tämmöisiä Ilmatieteen laitoksen antamia ennusteita ja sitten mahdollisia seuraamuksia. Kuten sanoin, niin en ole tutkinut tätä asiaa, mutta olen hulevesiin perehtynyt sen verran syvällisesti, että voin jollakin tavalla ehkä soveltaa sitä tietoa, että millä tavalla sitten nämä ennusteet vaikuttaa. Ja jos tosiaan käy niin sitten, että nuo talvilämpötilat pienenee ja lumipeitteen aika lyhenee, niin sitten sitä lumen sulannasta aiheutuvaa valuntaa tulee huomattavasti vähemmän ja myös siitä aiheutuvaa kuormitusta. Sitä on vaikea ennustaa, lisääntyykö se vuositasolla sitten vai pieneneekö se, että se ei tulekaan sadannasta, vaan lumen sulannasta se valunta. Mutta se on tietysti selkeä, että se varsinainen, niin kuin Lauri tuossa esitteli, että keväällä huhtikuussa on selkeä piikki. Usein myös kaupunkialueella on tällainen piikki. Se voi jakaantua tasaisemmin koko talvelle. Se voi olla myös hulevesien kannalta, käsittelyn kannalta hyvä, että sitä vettä pystytään käsittelemään tasaisesti, eikä tarvitse sitten niin kuin tehdä sille yhdelle isolle ryöpylle, että mihin se saadaan, kun huhtikuun aikana tulee 3 viikon sisällä 20% tai 30-40% vuosittaisesta valunnasta. Jos sitten nuo rankkasateet voimistuu, niin se tarkoittaa tietenkin sitä, että itse ainakin omissa tutkimuksissa havaitsin, että mitä kovemmin sataa, niin sitä paremmin ne haitta-aineet lähtee liikkeelle ja sitä enemmän sitä hulevettä ylipäätään muodostuu, se ei pääse imeytymään mihinkään. Ja aina kun huleveden määrä kasvaa, niin kuormitus kasvaa. Ja sitten jos tosiaan käy niin, että sitä routaa on kuitenkin nykyistä vähemmän ja maaperä on imeytyskykyisempi, niin se ei toisaalta ole huono asia, että se voisi tarkoittaa sitä, että sitä vettä esimerkiksi voitaisiin imeyttää ja se vedenkierto ehkä pyörisi paremmin siellä ekosysteemissä. No, jos sitten ajatellaan, että miten näihin tuleviin ja nykyisiin muutoksiin ja asioihin voisi tarttua ja miten millaisia työkaluja olisi sitten hillitä näitä vaikutuksia, niin täytyy sanoa, että nykyisellään tosiaan hulevedet käsitellään erillisviemäröinnillä, eli hulevedet johdetaan sitten vesistöihin suoraan puhdistamattomana tuolta kaduilta pääasiallisesti. On hyvin pieniä paikkoja, Lahden keskustassakin on ehkä 1 hehtaarin kokoinen alue, missä ne johdetaan sitten puhdistamolle, mutta muuten se on ihan tämmöinen. En halua sitä lyntätä kokonaan, se voi olla tietyissä kohteissa myös hyvä keino ja hyvin nopea keino kuivattaa kadut, mutta se on myös hyvin nopea keino siirtää se ongelma sinne putken päähän, eli sinne valuma-alueen ulkopuolelle ja vesistön suulle. Eli tavallaan siirretään myöskin se vesimassa ja sitten se haitta-ainekuormitus sinne vastaanottavaan vesistöön. Ja ongelma on myöskin se, että tuo viemärin mitoittaminen, varsinkin tulevaisuuden ennustaminen, on hankalaa. Ja tälläkin hetkellä monet viemäristöt on rakennettu noin vaikka keskimäärin 50 vuotta sitten esimerkiksi Lahdessa. Ja ne on mitoitettu silloisten sateiden mukaan. Ja tavallaan nyt kun ilmasto muuttuu, niin tarvitaankin erilaisia mitoitusperusteita. Ja noi hulevedet ovat tosiaan, mistä Laurikin puhui, että jätevedet nykyään käsitellään aika hyvin, niin maailmanlaajuisesti on todettu eri maissa yhdeksi merkittävimmiksi pintavesien kuormittajiksi ja rehevöitymisen lisäksi niin aiheuttaa sitten monenlaisia muitakin asioita, niin kuin tämän veden laadun heikkenemistä ja samentumista ja elinolosuhteiden huononemista, myrkyllistymistä, terveysriskejä, virkistyskäyttömahdollisuuksien vähenemistä ja niin poispäin. No sitten, mikä olisi vaihtoehto tämmöiselle ehkä laajalle läpipaskolle putkiviemäröinnille, niin voisi olla tämmöinen paikallinen ja hajautettu hulevesien käsittely, eli sitä vettä kierrätetään siellä kaupunkialueen sisällä, ja ne ongelmat käsitellään siellä, missä ne syntyy, siellä syntypisteessä, ja sitten ei synny semmoisia isoja ongelmia sinne putken päähän, vaan on vaikka tonttikohtaisia paikallisia käsittelymahdollisuuksia. Ja taas viittaan Lauriin,
yleisesti tämmöinen kunnioitus vettä kohtaan? Pitäisikö sitäkin kierrättää? Useissa maissa sadevesikin otetaan hyötykäyttöön, se on todella arvokasta. Meillä on niin paljon pohjavettä ja pintavettä, me ei ehkä välitetä siitä niin paljon. Meidän rakennustekninen määritelmäkin hulevedelle on, mitä mä näen kerta toisensa jälkeen jossain, että hulevesi on kadulta pois johdettavaa pinta, valuntavettä, ja mä mietin, että miten niin pois johdettavaa. Sen tieteellinen määritelmä on, että se on vain rakennetuilla alueilla muodostuvaa pintavaluntavettä, mutta ei sitä välttämättä tarvitse johtaa pois. Ja tosiaan olisi hyvä, että pidettäisiin sitä veden luonnollista kiertokulkua yllä, ei pelkästään kuormituksen kannalta, mutta myös sitä ajatellaan pohjavesivarantoja ja kaikkea muuta, mitä se veden luonnollinen kiertokulku merkitsee sit sille ekosysteemille. No, mitä tämmöiset valuma-aluekohtaiset käsittelyt sitten on? Tässä ihan esittelee muutamia vaihtoehtoja. Sitä vettä voidaan viivyttää ja varastoida siellä valuma-alueen sisällä, laskeuttaa sitä kiintoainesta. Suurin osa haitta-aineista kulkee siinä kiintoaineksessa, jopa noin 90%. Se auttaa jo tosi paljon pidättämään ja estää ehkä tulviakin, jos sitä voidaan viivyttää siellä. Ja edelleen voidaan, jos se vesi on ongelma, niin johtaa sitten tämän jälkeen putkiviemäröinnillä pois. Sitten on myös imeytys, eli siinä sitten pystytään myös sitä laatua käsittelemään paremmin, eikä pelkästään se määrän vähentäminen. Kosteikkoja on käytetty maataloudessa. Itse koen, että nämä on hyvin haasteellisia ja perustuu aika paljon pelkästään niihin biologisiin toimintoihin, ja talvella esimerkiksi keväällä sen biologiset toiminnot on hyvin heikot, ja sitten taas jos keväällä esimerkiksi maatalouteen tulee suurin osa kuormituksesta, niin mitä siitä on, kun se rakenne on kaikista heikoimmillaan, tai siis tämä toimintakyky on kaikista heikoimmillaan. Ja totta kai näitä voidaan niin kuin edelleen, jos on olemassa jo putkiviemäröinti, niin voidaan käyttää sitä olemassa olevaa infrastruktuuria ja voidaan silti lisätä sinne, ja yleensä kun tämmöisiä ratkaisuja on maailmalla tehty, niin ne on vaan tuonut lisää viihtyvyyttä siihen kaupunkiympäristöön. Mä kohta esittelen muutamia kuvia tässä. Ja sitten kun meillä on tämä meidän Suomen talvi ainakin vielä toistaiseksi, niin kuten sanoin, niin hulevettä muodostuu pitkälti myös lumen sulannasta, ja meillä olisi ehkä mahdollisuus sitä lunta kuljettaa ja käsitellä. Tässä on nyt yksi tämmöinen viivytysratkaisu, eli tämmöinen viivytysallas, missä sitten voidaan laskeuttaa niitä kiintoainespartikkeleita ja suuri osa metalleista ja ravinteistakin, ainakin fosforista on yleensä sitoutunut sitten tuohon. Tuo alempi kuva itse asiassa on Tampereelta, että kyllä Suomessa on jo jonkun verran otettu testikäyttöön tällaisia. Ja sitten on muita tämmöisiä uomia, missä voidaan jollakin tavalla viivyttää vettä, että ne ei tavallaan ole ihan semmoisia mahdollisimman nopeasti johtavia uomia, vaan täälläkin pystytään jollakin tavalla jo niin kuin viivyttämään ja laskeuttamaan sitä aineesta. Sitten käytetään erilaisia tämmöisiä imeytysrakenteita. Tässä on yksi tämmöinen esimerkiksi joku kenttä tai muu, mikä on muutenkin jo hyötykäytössä, niin voidaan ottaa käyttöön, että hulevedet johdetaan sinne ja voidaan vaikka urheilukentältä tai jostain sitten laskeuttaa tai imeyttää sinne maaperän läpi. Sitten on tämmöisiä puoliläpäisiä päällysteitä. Nämä on tietysti ehkä Suomen talvioloissa haasteellisia, etenkin tiealueilla, mutta en usko, että esimerkiksi parkkialueet olisivat varsinainen ongelma. Eli näistä kuitenkin osa vedestä imeytyy läpi ja osa vaan muodostaa pintavaluntaa. Ja sitten erilaisille tiealueille voidaan, meillähän usein täällä näkee, että nämä nurmikkoalueet on korkeammalla sitten kuin asfaltoidut alueet, eli juuri väärinpäin. Eli tavallaan voitaisiin sitten johtaa tuolta tiealueelta tai parkkialueelta tuommoisiin imeytysrakenteisiin ne hulevedet. Eli tällaisia on maailmalla jonkun verran käytössä. Sitten lisää tämmöisiä imeytysrakenteita, erilaisia sadevesipuutarhoja. Myöskin toi oikeanpuoleinen tuolla on kattovesille. Hienosti on tuossa talon reunalla sitten tulee tuommoinen putki, joka johtaa tuohon kasvistoon sitten sen veden. Ja tässä on hyvin tiivistä keskusta-alueesta. Sitten on saatu vähän vihreitä tuonne torin keskellekin, että sinne johdetaan hulevesiä tuommoiseen imeytyskäsittelyyn. Sitten ehkä
kaikista tämmöinen radikaalein ratkaisu, mutta ei välttämättä huono vaihtoehto, että riippuu alueesta, on viherkatot. Ja ehkä jos kattopinta-ala on vähän, niin tämä ei välttämättä ole paras ratkaisu, mutta esimerkiksi Hollolassa on tällä hetkellä yksi teollisuusalue, jonka tontista suurin osa on kattopinta-alaa. Eli silloin se siellä toimii todella hyvin, jos 80% sit tontista on pelkkää hallia, ja he on nyt sit halunnut lähteä kokeilemaan tämmöistä viherkattoa. Et, hieno juttu. Ja palaan tosiaan vielä sen verran näihin meidän Suomen olosuhteisiin, että meillä tällä hetkellä vielä toistaiseksi tosiaan 40% vuosittaisesta sadannasta tulee lumena, vaihtelee tietysti Suomen sisällä, varmaan siellä etelärannikolla tilanne on toinen. Ja tosiaan tämä lumi toimii monien haitta-aineiden varastona ja vapautuu silloin keväällä aika usein. Ja lumen aurauksella sitten siirrellään ja näitä hulevesiä ja haitta-ainevarastoja. Mutta tästä tuli mieleeni, voisiko sitten talviaikaan hyödyntää tätä, että se vesimassa tai se haitta-aine varastoituikin siihen lumeen, että me sitten käsiteltäisiin jollain tavalla sitä lunta ja lumen sulantaa. Kiitos.